Moi kaikille. Siitä on vierähtänyt jonkin aikaa. 9 kuukautta. 9 kuukautta. Eli nyt syntyy jotain loistavaa. 9 kuukauden odotuksen jälkeen. Ei, mutta siis... Mä tein miehen työn. Joo. Se oli jossain lehdessä oli ollut, yksi kaveri puhui sitä itse asiassa edellispäivänä, että oli ollut, että oliko se sitten vaikka Pirjo, niin Pirjo teki miehen työn, synnytti potrat kaksospojat. Joo. No, mutta hyvä siis, Pirjo. Vaikka sä nyt oot ollut ehkä sitä mieltä tässä, että onko meillä enää mitään annettavaa. Niin, tai onko, mä en ole sanonut meillä. Mä oon sanonut, että onko mulla enää mitään annettavaa. Niin siis joo, kyllä, koska mä kyllä koen, että kyllä meillä on vielä annettavaa ja kyllähän niin kuin ihmiset tekee podcast-jaksoja niin kuin sillä, että on vaikka 100 jaksoa, niin meillä nyt on 6 jaksoa takana. Niin mä en usko, että me ollaan 6 jaksossa niin kuin annettu ihan kaikkea. Vai 7? No, kuitenkin. Alle 10 jaksoa, niin mä en usko, että siinä on niin kuin kaikki. Niin. Me voitais käydä läpi, että mitä on tapahtunut sen jälkeen, kun me julkaistiin viimeisin podcast-jakso viime toukokuussa. Muistatko sä siitä, mitä sun tulee niin kuin ensimmäisenä mieleen? Vai mitä on tapahtunut 9 kuukauden aikana? Niin, jos aloitetaan sillä kronologisesti, että toukokuussa. Et muista toukokuusta. Mä muistan, että sä olit siis koululla, kun oli pesäpalloottelu. Joo. Oppilaat vastaan opettajat. Niin semmoinen ehkä suuri muutos on tapahtunut niin kuin tässä, jos miettii toipumisen rintamalla, että mua ei enää ahdista välttämättä niin kuin ihmiset. Tai tunnen kuuluvani paljon paremmin joukkoon nykypäivänä niin kuin näihin meidän eri yhteisöihin. Joo. Oliko se pesisottelu silloin? Se oli pesisottelu. Eikö me olla puhuttu siitä? Ei me olla puhuttu siitä. Joo. Lapsilla oli pesäpalloottelu ja toi vanhempainyhdistys oli pitämässä kahvilaa ja Mona ei sinne sitten päässyt. Niin meikä mandariini oli siellä myymässä pillimehua ja kahvia. Niin. Ja siellä kuitenkin niin kuin oppilaat oli tosi tyytyväisiä, että siellä oli kerrankin jotain muuta kuin vain äitejä. Joo, ja oli hauska huomata, miten tutut penskat, mutkin kuin omat, niin tuli munkaan sinne juttelee ja sitten lyötiin vähän vetoa siinä. Ja niin, että voittaako oppilaat jos vai oppilaat voittaa, niin mä oon patukan velkaa. Ja mähän oon vetomiehiä, niin siinä sitten lähdin kyllä innolla mukaan tähän, mutta oli aika hauska. Toi on hauska ollut huomata, miten sitten, että siihen se oli semmonen niinku käännekohta siinä mun semmosessa sosiaalisuudessa muiden niinku vanhempien kanssa. No mä lasten kanssa on aina tullut toimeen ja nuorten kanssa, ei mulla siinä mitään ongelmaa, että heidän kanssaan edelleen nykypäivänä työskentelen, mutta niin vanhempien kanssa on ollut vaikea niin kuin olla silleen samalla viivalla ehkä just siitä, no siihen syitä on monia, mutta ehkä suurimpana se, että kun on nuorempi ja erilainen. Niin, no tästä päästään aasinsiltana aiheeseen, että kesäkuussa sä täytit 24. Jep, mä itse asiassa just pläräilin noita meidän vanhoja jaksoja. Ja siinä niin kuin se on ihan tuoreimpia, meidän niin kuin, tuoreimpia jaksoja, eli vanha jakso. Niin siinä puhuttiin siitä, että kun mä oon niin nuori, kun mä täytän kesällä 24. Joo, no mutta sä täytit 24. Jep, siltä ei voinut välttyä. Ja me juostiin Suvi-illan 10. Jep. Rintarinnan. Jep. Ja vaikka olisin kyllä jättänyt sut loppuspurtissa, mutta solidaarisuudesta jäin sitten juoksemaan vierelle. Koska olen... Tänä vuonna sä voit juosta mun ohi sitten. En mä viitti, en mä halua. Paska. Kehtaan mennä yksin maaliin, jos mä oon sunkaan lähtenyt. Niin, sit kaikki puhuu noin, nyt se jätti se tonne noin, yksin juoksemaan. Yksin juokse. En mä eikä sua. Niin. Mutta siis se meni aika hyvin, koska me mentiin se melkein alle tuntiin. Joo, tunti 4 minuuttia. Eikä ollut tuntia minuuttia. Ei, oliko se 4 minuuttia? Tunti 4 minuuttia. Katkera pettymys. Ei vaan. Tunti 4 minuuttia tänä vuonna alle tuntiin. Ei olla reenattu vieläkään. Ei ollut reenattu viime vuonnakaan. Niin. Toivotaan, että tulee hyvä ilma, ettei ja myötätuuli. Läkähdy. Ja myötätuuli molempiin suuntiin. Joo. Mutta sitten toinen, mitä tapahtuu kesäkuussa mullistavaa, niin
me osallistuttiin tonne Suomen Uusperheiden liiton vertaislomalle Tanhuvaarassa. Tanhuvaaraa, joo. Ja oli helmeä. sä sait ajaa sinne. Jep. Meillä oli hauska automatka. Oli. Se on yleensä muutenkin, mä ajan aina joka paikkaan. Siitä asti, kun mulla on kortti ollut, niin Niin, nykyään. mä oon puikkomestari. Joo, mutta se meni ihan hyvin se loma. Itse asiassa sen verran hyvin, että mennään nyt sitten parin viikon päästä sinne vertaisohjaajakoulutukseen yhdessä. Joo, vähän ammentamaan tätä uusperhekokemusta sinne. Mutta oli aika hauska, sai sähköpostia ja siinä oli heti, että aloitatte, että me aloitetaan se vetämällä se ensimmäinen niin kuin kurssi tai niin, se harjoitus. Ensimmäinen harjoitus siellä, joo. Ja se oli mun mielestä hauska ja jotenkin koen niin kuin... Siis ennenhän mä olisin ollut ihan paskana ja ahdistunut, että en varmaan lähes saatana, että jos me joudutaan heti niin kuin siellä. Niin. Nyt mä oon ehkä vähän jopa innoissa, että päästään niin kuin heti lyömään se homma tulille. Sillä jotenkin mulla on aina se, että mua jännittää niin kauan, kunnes mä pääsen vähän avaamaan vitu kärpäset. Niin, kunnes mä pääsen avaamaan mun sanallista arkkua ihmisten kanssa. Että jotenkin mua jännittää niin kauan, kunnes mä pääsen niin kuin kertomaan asioita. Niin sit siinä pääsee heti niin kuin tekemään, siinä on semmoinen tai ne lähipiiritehtävät, että pitää ihmiset... Uusperheatomi. Niin, uusperheatomi virallisesti, niin pitää ihmiset merkata semmoisen paperiin, missä sitten... Niin. Mutta mä niin kuin tiedän, että siis se ajomatka sinne tulee olemaan tyyliin yhtä helvettiä, koska niin. sä oot silleen, että pitikö tämmöiseenkin nyt lähteä? Ei kyllä yhtään huittaisi lähteä Helsingissä. Joo, no ei ole pitkä ajomatka. Niin, mutta mä tiedän, että nyt sä oot vielä silleen, että jee, ei siinä mitään. Mutta sit kun koittaa se päivä, että pitäisi niinku lähteä ja tehdään lähtöä. Niin. No, sit ehkä se, kun ollaan päästy niinku 10 minuuttia, niin on kuunnellaan jatsia ja kaikki on jees. Mutta sit kun päästään siinä, ketäkään muita siellä on? Mitäköhän? Apua? Hyvä usko. No ei välttämättä, mutta niinku se on ollut aina ennen se niinku kuvio, että miten homma on mennyt. Niin. Mutta sitten, jos mennään edelleen kronologisessa järjestyksessä, niin muistatko mitä tapahtui heinäkuussa? Vaikka mitä. Tai siis oikeastaan tossahan oli niin kuin heinäkuuhun mennessähän tapahtui se, että tämä talo oli maalattu. Joo. Ja vessa oli ihan auki. Joo. Ja heinäkuussa meille tuli ensimmäinen asukas. Niin. Meidän perhekotiimme. Ikäihmisten perhekoti. Niin, avasimme perhekodin. Se nyt on varmaan se ensimmäinen. Niin. Siitä on varmaan ollut puhetta tässä podcastissa, mutta en mä muista onko. Mutta joo, perustettiin se perhekoti nyt sitten vihdoin. Niin, ja kesä oli sitten siinä aika haipakkaa, kun meillä oli mummoa ja pappaa ja sitä sun tätä siinä. Mutta se oli ihan jees. Jep. Vaikka sitten siinä olikin se, elokuu oli sitten aika piukka, kun mä olin viikkoa pois ja te täällä mummin kanssa piditte puljua pystyssä. Joo. Mutta siis syyskuussa tapahtui sitten ehkä mullistavaa se, että sulle tuli vuosi täyteen aivan täysin selvinpäin. Aivan täysin selvinpäin. Me ei olla niinku hirveästi sen jälkeen riidelty. Niin. Että ollaan saatu viettää aika semmoista tyyntä elämää. Puhdasta ja tyyntä. Niin siis se, että kyllä se kun mulla tuli se vuosi puhtautta, niin jotenkin sen jälkeen on ollut paljon niinku tyynempää. Niin kuin siis meidän parisuhteessakin. Että ei ole ollut niinku mitään tulisia yhteenottoja tai semmosia. Niin paljon. Muuta kuin semmosia mukavia. Mukavia tulisia yhteenottoja. Ja sitten jotenkin semmonen, niinku, että vuosi on kuitenkin aika pitkä aika, tai sillain, lyhyt aika, mutta vuodessa pääsee aika niinku pitkälle. Niin, jos miettii, että sä pääsit alle puolessa vuodessa aika saakeliin syvälle paskaan takaisin silloin edelliskesänä, niin joo, niin vuodessa oltiin niin aika kaukana siitä pois. Niin, vuosi on pitkä aika sillä lailla sit kuitenkin. Jep. Ja sitten ehkä se, että kun sä niin kuin kuitenkin jotenkin alitajuisesti tai ihan tietoisestikin niin kuin tavallaan jännitit sitä vuotta, että meneekö se rikki tai niin kuin, että joku semmoinen virstanpylväs, mikä... Joo, ja sitten siinä vuoden kohdalla niin kuin pääsin vahvistaa
näkemystäni siitä, että musta tulee varmaan kokemusasiantuntija, niin kuin silloin ajattelin. Että jotenkin, silloinhan me käytiin siinä mun vuosipäivän aikoihin, niin tuolla, tai me ei käyty, mutta kävin tuon Asenne ry-porukan kanssa, käytiin tuolla Jyväskylässä Novan sairaalakoululla puhumassa nuorille niin kuin meidän toiminnasta, ja se oli herättävä hetki. Se oli jotenkin sellainen, siinä sai ensimmäistä kertaa oikein kunnon boostin, semmoista itsevarmuutta. Niin kuin, ja siitä semmoista selviytymisen tuntua, kun oli niin kuin hyvä porukka ja pääsi niin kuin jakamaan siitä meidän toiminnasta. Niin se oli semmoisia niin kuin mulle henkilökohtaisesti niin kuin isoja juttuja. Ja mukava kokemus. Mutta sitten mä en osaa sanoa tarkkaa kuukautta, milloin tämä tapahtui. Se oli ehkä siinä lokakuussa sekin, kun me tutustuttiin siis kaveripariskuntaan. Jep. Joka ei myöskään käytä päihteitä ollenkaan. Jep. Niin se on ollut aika mullistavaa, koska niinku se, että kun heillä on niinku sillä, no ei nyt ihan sama tilanne kuin meillä, mutta niinku sillä aika samankaltaisia piirteitä. Joo. Niin se on ollut mukava sitten löytää semmoinen kaveripariskunta, koska melkein aina on ollut vähän sillä, että me ollaan ehkä haluttu joku kaveripariskunta, mutta sitten siellä on silleen, että ne käyttää alkoholia niin, tai ja on joku muu. Niinku, tiiäksä, se on kuitenkin mulla niinku, ja sullakin niinku, ihmissuhteissa, niin niiden arvojen pitää kohdata ja niinku, kaikkien asioiden ja sen arjen pitää kohdata, että se on yksinkertaisesti mahdollista se niinku, yhdessä ajan viettäminen. Että jotenkin he asuu lähellä ja niillä on samanlainen meininki kuin meillä, että koko ajan touhutaan jotain. Niin, ja on niinku uusperhettä ja on harrastuksia ja näin, mutta silti me pystytään yhteensovittamaan niinku meidän kahden perheen niinku menot silleen, että me ollaan pystytty vaikka niinku treenaamaan kuntosalilla yhdessä. Jep, ja siitä se vähän niinku lähti se semmoinen niinku isompi hengailu, että jotenkin tämä mies, niin se kysyi, että voisiko meille tulla niinku reenaamaan, ja sitten mä rupesin sen kanssa niinku punttaa, ja jotenkin se semmoinen, siitä sitten lähti niinku se että kun siellä kuntosalilla tuli sit niinku tutustuttua vähän paremmin. Ja sitten me lähdettiin tohon, se mistä siitä mä oon puhunut varmasti tässä podcastissa, siitä mun saatana kaukalotyömaasta, kun mä olin yksin silloin jäädyttämässä. Se oli se mun talvi, kun mä olin just tullut sieltä katkolta ja tälle raittiudelle. Ja olin ihan pinteessä, kun satoi lunta ihan vitusti ja sitten kolailin siellä. Ajattelin, että kyllä mä tämän kolalla hoidan, mutta nyt sitten sain tämän kyseisen miehen mukaan siihen projektiin ja sillä on sitten mönkiä ja mä sitten jäädytän ja se auraa. Ja no ei se on silti jäädyttämässä mun kanssa, että sekin on vähän semmoista yhteistä tekemistä, mutta on ollut niinku lystiä kyllä jotenkin. Mullakaan ei hirveästi ole, niinku, tai siis mulla on paljon toipujia ympärillä ja paljon tämmöisiä, ketä mä näen niin tuo vertaistukiryhmissä, mutta ei mulla ole niin semmoisia vapaa-ajan kavereita kauheasti, kun sit, jos näet niin samoja niin aamuja 3 kertaa viikossa jo valmiiksi, niin ei niiden kanssa jaksa viettää hirveästi aikaa välttämättä. Ja vaikka jaksaisikin, niin sitten ihmisillä on omat elämänsä ja omat menonsa, että sitten tulee nähtyä siellä niin ryhmissä, mutta tämä on niin tämmöinen kaveri, ketä sitten tänne pamahtaa aina johonkin kellon aikaan päivästä ja sitten tehdään jotain. Että. Niin, ja sitten niinku tämä, että sitten taas tämä pariskunnan toinen osapuoli, niin me ollaan molemmat hoitoalalla. Jep. Ja sillai niinku tosi hyvin kohtaa kaikki ajatukset, kyllä. Niin silleen ollut ihan virkistävää löytää tämmönen niinku. Niin, ja sitten ne lapset tulee meidän lasten kanssa niin hyvin toimeen. Sekin vielä. Että kyllä on niinku, se on muuttanut niinku elämää tässä tosi paljon ja on niinku, en mäkään ole niinku aikaisemmin miettinyt sitä, että kuinka tärkeä merkitys niinku ystävillä on elämässä sillain. Joo. Tai sellainen tietyllä tapaa, tiiäksä, kun ei meillä ole ollut yhteisiä kavereita kauheasti. Ei niin, kun on ollut mun kaverit, sun kaverit. Niin, ja sitten kun sun kaverit asuu kaikki jossain. Niin, jossain isommissa kaupungeissa tai. Niin, et jotenkin. ei täällä. No tietysti on sitten näitä yhdistysjuttujakin. Mutta sekin on niinku oma vähän sama kuin se mun toipujakaverit juttu. Että et niinku yhdistyksistä tai Asenne-ryllä, niin ne on yhdistys. Tiedätkö, ja siis koen, että sielläkin on siis ystäviä niinku paljon, mutta sitten tulee pyörittyä niinku niissä merkeissä aina. Että jotenkin nämä ei ole niinku liitännäisiä mihinkään meidän yhdistysjuttuihin
työjuttuihin. Että. Ei, mutta sitten siis lokakuusta, jos palataan nyt vielä tähän vähän tämmöiseen kuukausirytmiin, niin muistatko mitä lokakuussa oli? Mitä teit ensimmäistä kertaa Älä kysele, jos et tiedä. Mitä teit? Mä en tiedä, mutta tiedätkö sä? Ei. Mitä sä teit ensimmäistä kertaa lokakuussa? Come on. Saanko mä kertoa? No. Olit keikalla selvinpäin. Jumalauta juunäs. Mä ajattelin viime vuoden lopussa, mä kävin taistelua, että lopetanko mä niinku oman musiikin tekemisen ja niinku ton räppihomma. Jotenkin meni, mulla kyrvähti hermo Taas. Niin, nykymusiikkiin ja niinku nykyräppiin varsinkin. Mä en halunnut olla osa sitä. Ja tein semmoisen päätöksen, että mä lopetan rapin tekemisen, että vittu. Se on niinku varma. No sitten semmonen mun lapsuuden ystävä, ketä kävi Tampereen Rap-akatemiaa ja jo Big Up DJ Fefelicious. Se kysyi multa, että meks mä keikalle, kun ne tarttis niinku jonkun täyttää vähän settilistaa, niin Tampereelle. Ja vittu, kyllä mä olin niinku ihan messissä ja jotenkin sittenhän mulla kasvoi kauhean nälkä siitä, että aion niinku jatkaa musiikin tekemistä sitten taas uudestaan. Ei se paljon vaatinut, mutta se oli ihan hullua siis Siis soundcheck jännitti niin paljon, että mun No sä menit siihen sillä. Niin siis mun vasen käsi puutu. Mä en saanut kunnolla henkeä. Mun suu oli ihan kuiva. Mut sit kun mä huomasin niinku siinä soundcheckissa, että ne muut räppärit, ketä siellä oli, niin ne veti sen dekaanin ulkoa. Mä olin silleen, että vittu, mulla ei ole mitään hätää. Onhan se kova. Niin, mutta se oli ihan uskomatonta. Ja sit niinku siinä keikalla mua ei enää jännittänyt, koska se niinku soundcheckissa meni niinku ohi. Ja se oli ihan hullua. Vittu, porukka lauloi niinku ulkoa. Siis porukka lauloi ulkomuistista mun kertoi se, että Tampereella. Kyllä. Vittu, mä olin stoked. Ja siitä leijuin sit pitkän aikaa semmoisessa ihanassa musiikkipilvessä. Mutta joo, semmonen virstanpylväs. Ensimmäinen keikka selvinpäin. Varmaan koskaan. Että. Ei varmaan viimeinen sitten kuitenkin. Ei varmaan viimeinen. Joo. Oli kiva. No, mutta sitten joulukuussa Niin. meillä oli ajatuksena, että remontoidaan jossain vaiheessa toi takkahuone. Et siinä menee varmaan. Tiedätkö sä, mikä me unohdettiin? No. Mä tein tänne uudet lattiat. Niin, sä teit tänne uudet lattiat kesällä. Juman kautta, remppärissänen vauhissa. Aikamoinen luotto. Moona ei yleensä ole siis se oli semmonen mulle niinku luottamuksen. Tai niinku, että mä sain huomattavasti enemmän luottamusta niinku Moonalta, koska se ei aikaisemmin ole antanut mun oikein tehdä täällä mitään. Koska mä oon röpönikkari kuulemma. Niin sä olet röpönikkari. Niin, mutta sain siis pistää niinku repiä vanhat niinku parketit vittuun tästä. Ja, ei se ollut parketti. No jotain muovimattoa ja laminaattia. Vanhat laminaatit sai repiä pois ja pistää vinyylilankut tilalle. Ja se oli sellainen vielä, että sä et ollut kotona. Että mä olin täällä yksin pari päivää pershiässä, pistin pari huonetta kondikseen ja jotenkin se oli ihan huikeeta. Ja onnistuin. Siis niinku erittäin hyvin omasta mielestäni ja muidenkin mielestäni se oli niinku siistiä. Joo. Ensimmäinen tommonen niinku, että kyllähän niinku nää on niitä, mitkä saatan niinku jotenkin kun mä oon puhunut tässä podcastissa siitä, että kun tää ei ole tuntunut kodilta silloin kun mä oon niinku tullut tänne, niin nämä asiat kaikki mitä mä oon niinku tehnyt täällä ja sit tapetoinut niinku paikkoja ja pistänyt lattiaa, niin se on niinku, ne on semmosia, että mä niinku, kun mä näen täällä oman käteni jäljen, niin mä tunnen niinku paljon enemmän, että mä oon kotona. Joulukuussa oli ajatus, että remontoidaan, tai ei se ollut itse asiassa joulukuunkaan ajatus, että remontoidaan takkahuone. Se oli vaan semmoinen, että jossain vaiheessa remontoidaan takkahuone, mutta joo. Meillähän pelmahti tänne sitten perhehoitoon semmoinen touhupappa, joka oli jo tehnyt ikänsä vissiin remppahommia ja sen kyllä huomasi. Ja me sitten yhdessä vähän pistettiin takkahuonetta ja vähän listoja kiinni sieltä, mistä ne puuttui. Nallattiin pattereita. Niin, omainen oli sitten tosi tyytyväinen, että kun se sai itse täällä toteuttaa. Joo, ja
Ihan hullua. Ihan hullua. Siis tottunut siihen, että on huonokuntoisia vanhuksia. Joo. Ja niin sitten ne pelmahtaa tommonen Joo, mutta täynnä virtaa oleva skarppi. Se oli lahja taivaalta. Niinku, ja siis me koin, että hän viihti täällä. Joo, ja me viihdyttiin hänen kanssaan. Ja ensimmäinen kerta jotenkin, kun mäkin pystyin niinku kohtaamaan. Tai mä sain ihan uutta kontrastia niinku vanhuksiin. Sillä että mä pystyin kohtaamaan se niinku ihminen ihmisenä. Ja juteltiin tosi paljon kaikkea ja niinku ystävystyttiin. Mutta mitä muuta tapahtui joulukuussa? Vihje. Mä sain hampaat. Niin sä sait hampaat. Ai että. Joo, ja siis se oli... Haluatko sä ottaa ne niinku pois? Siis se oli ihan järkyttävä projekti. Mä oon ehkä puhunut tässä podcastissa tosta mun hammaslääkäripelosta ja siitä, mitä kaikkea kauheuksia mulle siellä on tapahtunut aikoinaan. Mutta tosiaan niin menin hammaslääkäriin ja sanoin, että nyt ne on niinku pistettävä kuntoon. Että nyt niinku aloitetaan ja no ne repi multa kaikki ylhäältä pois. Ja se olisi ollut ihan hienoa, jos se olisi mennyt sillain, kun sen olisi kuulunut mennä. Et siinähän oli, sit ne repi ensin 3 täältä ja sit puhkas mun poskiontelo ja joutui tikkaan kaikki kiinni tuolta. Ja mä en saanut vittu kuukauteen niistä, että toi aivastaa. Ja sit mä tein kaikkea poppaskoosta ja vittu vähän puristin mun pikkurillia aina kun aivastutti ja kaikkea muuta ihan älytöntä, mitä mulle oltiin neuvottu. Ja ei siis lääkäri ei neuvottu, vaan meidän isä. Mutta ja sitten, no seuraavaksi ne poisti täältä loput. Se oli 3 repimisaikaa mun mielestä ja ne poisti tuolta toiselta puolelta loput. No sinne jäi sit juuri ja ne ei saanut sitä pois ja ne ronkki sitä varmaan niinku tunni. Ja se oli aika raju. Sitten ne sanoi, että se tarvii leikata niinku seuraavan viikon maanantaina ja mä sitten menin leikkaukseen, sä olit siellä mukana. Ja ne leikkasivat limakalvon kautta sen juuren pois sieltä. Mutta se oli aika raju. Ne pisti mun päälle semmosen lakanan, missä oli vaan niinku suurreikä ja vittu mua ahdisti. Mutta ja sun jalat meni sille. No varmaan meni. Ei mulla ole mitään hajua, mitä mulle tapahtuu kohta. Ja sit mä näin, kun sitä verta menee vaan siellä putkessa. Hyi vittu. Mutta siis se, että jotenkin siihen ehkä haluan palata niinku tohon niinku tälleen niinku päihderiippuvaisena niinku tai entisenä niinku käyttäjänä, niin toi on tosi vaikea juttu aina, että siinä oli niinku, koska mä oon niinku paniikkihäiriöinen ja mä kammoksun niinku hammaslääkäriä, niin mulle tarjottiin esilääke. Ja sehän on vahva kolmiolääke. Ja päätin ottaa sen, koska en ilman sitä niinku pystynyt menee sinne. Ja se oli niinku semmonen tosi niinku ahdistava kokemus ne ensimmäiset kerrat. Mulla luojan kiitos oli yksi niinku toipuja ystävä mukana siellä saattamassa mua. Ja se tunne, kun mä ajattelin niinku, että no vittu mä oon niin paljon niinku vetänyt kamaa, että eihän mulla tommonen niinku tunnu. Joku pieni pilleri. Niin jumalauta, kun mä nialasin sen pienen pilleri, niin mä ajattelin siinä niinku meni puoli tuntia, 40 minuuttia, niin mä menin niinku vähän sekasin siitä. Ja jumalauta, että mua ahdisti. Mulla tuli semmoinen, että tää on tosi väärin. Niinku, tai semmonen, niinku, että mä en halua, että mun pää on mitenkään sekasin. Mä en halua niinku päihtyä. Niin mulle palasi niinku se semmonen, totta kai kun siitä menee, niinku, että kun se vaikuttaa tonne niinku keskushermostoon ja joka paikkaan, niin tuli tosi semmonen, niinku, tuli vähän retkahtanut olo. Mut sit se niinku, kyllä se sit niinku oli vörtti ja niinku, se vaikutus ei kestänyt kauaa ja se sai mut menee sinne hammaslääkäriin. Mut jotenkin se niinku, se oli kyllä raju niinku sillä että mut siinä huomasi sen, että ei halua enää niinku päihtyä. Jotenkin se ahdisti niin lujaa kyllä se päihtyneisyys, mitä siitä niinku tuli. Vaikka se oli siis, no mä nyt puhun sillä kun mä olisin ollut ihan mutta siis se oli aika semmoista lievää. Mitä mulle ei kerrottu? Joo, mä tanssin pöydillä siellä kafeteriassa. Samu oli, nyt alas! Joo, mutta en niinku, vaikka se oli tosi lievää se niinku semmoinen, että niinku tunsin, että oon vähän niinku pökkeryksissä, niin
silti. En pitänyt siitä. Joo. Mutta nyt se on hoidettu. Joo. Mutta siis joulu oltiin tässä sitten keskenään. Ihan omalla porukalla, ei ollut vieraita mummoja. Teidän mamma bonarina. Niin, mamma oli bonuksena. Joulubonus. Ja isäpuoli, mutta muuten oli sitä aika Ja isä kuoli. Hiljasta. Tämä alkuvuosi on ollut sitten kans silleen, että ei ole ollut mummoja, mutta me ollaan hoideltu sitten sen kielestä kouluasioita, että mä lähdin juttuja ja elämänhallintakoutsia ja sä sitten eilen. Mä valmistuin eilen vihdosta viimein kokemusasiantuntijaksi. Se on nyt ensimmäinen ammattini. Ja sain vielä stipendin. Olin kokemusasiantuntijakoulutuksen tsemppari. Sen verran positiivinen. Kuka olisi uskonut? Jep. Sen verran positiivinen veijari ollut siellä ja jotenkin niin kuin se on ollut tosi loogista mulle se opiskelu, koska mä oon tehnyt niitä hommia jo. Mutta nyt sitten niin kuin siihen kaiken kukkuraksi, niin kirjoitin virallisen työsopimuksen. Työskentelen nyt Forssassa nuorten kanssa kokemusasiantuntijanimikkeellä. Mutta ettei tämä nyt olisi pelkkää Jose ja Josen onnistumiset. Jep. Niin mainittakoon, että myöskin syksyllä, mikä jäi siis sanomatta, niin tuli tieto tästä, että mun esikoiskirja luultavasti julkaistaan nyt sitten ensi syksynä. Niin se on ehkä tämmönen. Jep. Niin kyllä tässä on ollut, mutta siis viime vuosihan oli niinku lohikäärmeen vuosi, että sen kyllä huomasi, että meillä oli sitä menestystä. Ja meillä oli menestystä. Niinku ihan elämän joka mittarilla. Ja jatkuu vaan. No, toivottavasti. Mutta niin. Kyllä se on niinku jotenkin niinku me ollaan ihan perkeleesti tehty niinku yhdessä ja erikseen. Niin ollaanhan me Mutta jotenkin nyt on niinku ollut se, että me molemmat ollaan onnistuttu niinku myös yhdessä, mutta omissa elämissämme. Niinku se, että vaikka meillä on tämä niinku meidän elämä, niin meillä on silti käytännössä ne omatkin elämät, mikä on mun mielestä tosi kiva. Ja se, että on vapaus toteuttaa niitä omia haaveita ja omia asioita, mihin se toinen ei välttämättä liity. Niin ja siis sen takia mä just luulen, että tämä meidän parisuhde toimii näin hyvin kuin se toimii, koska niin kuin meillä on tälleen just, että on omat elämät ja on se yhteinen elämä. Ja jep. Että kyllä me touhotetaan tuo niinku erikseen ihan perkeleesti ja sitten niin, se on hauska, miten nyt niinku on meidän niinku sillain meidän henkilökohtaiset elämät kohtaa. Nyt kun sä oot siellä elämänhallintakoutsikoulussa ja siellä on samoja ihmisiä, ketkä oli esimerkiksi mukaan kokemusasiantuntijakoulussa ja sitten taas niinku samoja ihmisiä, ketkä on mukaan töissä. Niin sit niinku se on hauska ja sit kaikki aina silleen, että se Moona on just niin ihana, kun sä oot siitä puhunut ja se on kyllä hauska jotenkin, että nyt sä oot tullut sinne vähän mun kuplaani tälleen kävellyt sinne. Niin ja ehkä sitten syksyllä, koska mä ajattelin sit taas käydä myös sen kokemusasiantuntijakoulun, niin sitten tavallaan pystytään ehkä jossain vaiheessa yhdistämään vielä, jos halutaan, että me pystytään tekemään erikseen, mutta me pystytään tekemään myös yhdessä. Jep. Niin mun mielestä se on aika cool. Ja sä oot puhunut siitä, että jos me käytäisiin yhdessä juttelemaan niin kuin jossain, se vankilahan oli mulle ehdoton ei. Jotenkin. Oli vai on edelleen? On edelleen. En niin kuin koe, että mä haluan niin kuin vankilaan puhua. Entäs naisvankilaa? Sinne vielä vähemmän. Nuorisovankilaa voisin haluta puhua. Niin. Siis. Mutta ei niinku, jotenkin se ei vaan ole niinku mun mielestä meidän paikka. Mä voin siitä puhua jossain myöhemmässä jaksossa enemmän minkä takia, mutta mä siis voisin puhua siitä 1,000,000 vuotta. Mutta jotenkin en koe, että se on niinku hienoa mennä hehkutaan tonne jotain muutosta, kun jätket on ollut 8-10 vuotta kiinni. Ja sit mä oon silleen 24-vuotias selviytymistarinoinen, niin muthan niinku nauretaan pihalle sieltä. Niin, mut sit taas niinku mitä nopeammin, niinku sunkin onni oli mun mielestä se, että sä et kerennyt niinku 10 vuotta rälläämään, koska jep, mähän olisin kuollut. Niin, että tavallaan tää, että sen sai niinku mahdollisimman, no ehkä siinä tapauksessa just ois se nuorisovankila semmoinen oikea osoite. Se justiinsa, että kun siellä on niinku porukkaa, ketkä on ekalla tuomiolla. Niin ja sillä niinku, että siinä vaiheessa kun sen saisi katkaistua, niin sit se niinku ehkä jopa onnistuisi, mutta muuten se on aika hankalaa. Se on huono sit kun niitä kertalaisuuksia alkaa olla joku 15, niin
Niin. Mut joo, jotenkin se, että silloin kun sä puhuit, niin kuin, että voitaisiin yhdessä ruveta niin kuin, sit juttelemaan niin kuin meidän tätä tarinaa, niin sit mä niin kuin, vähän sanoinkin sulle silloin, että, niin kuin, että tarviiko meidän kaikkea yhdistääkään. Niin. Mutta sitten taas, niin kuin, mitä mä oon sitä niin kuin tässä miettinyt, että sehän on ihan eri asia, että kun mä käyn puhumassa mun tarinaa, niin, ja sä käyt puhumassa sun tarinaa, ne on kaksi ihan täysin eri asiaa. Ja sitten on erikseen meidän tarina. Mikä sitten taas liippaa tosi läheltä sitä mun tarinaa, koska mä nyt oon ollut elämästäni 1/5 sun kanssa. Wow! Niin. Niin. Niin se on aika paljon Niin. käytännössä. Niin. Onhan se paljon. Niin. Siis sä oot ollut tämän koko niin kuin mun muutoksen siinä rinnalla, niin se muutos on kuitenkin iso osa sitä mun tarinaa. Että. Mut niin, kyllä niin kuin, se on hienoa, että meillä menee niin kuin, on onnistumisia, mutta sitten on ollut niin kuin, totta kai, että eihän niin kuin elämä ole mitään vitun ruusuilla tanssimista silti. Että aina ihmisillä on omat ongelmansa, että saattaa olla niin kuin hetkellisiä taloudellisia huolia tai saattaa olla niin kuin mitä tahansa huolia. Niin, mutta en mä tiedä jotenkin niinku, siis itse olen ainakin oppinut siihen, että kun kaikista on niinku tähänkin asti selvinnyt. Niin, mutta kyllä se välillä, niin kuin, että kun tulee niin kuin, kaikkien elämässä tulee niin kuin välillä hidasteita ja esteitä asioihin, joo. Niin se, että ei tää ole ollut pelkkää semmoista niin kuin hupiajelua aina. Ei, niin kuin, mutta ihan niinku normaali elämää tää on ollut, mutta sitten taas niin kuin, aika tiuha tahti näiden onnistumisten kanssa ja jotenkin mä koen niin kuin sillain, että ehkä niin kuin sen takia mulla on niin kuin tämmönen putki päällä, koska mä en ole koskaan niin kuin tehnyt aikaisemmin mitään, niin sit mä saavutan niin kuin niitä asioita, mitä muut on jo saavuttanut. Niin ja ne tuntuu niin kuin semmoiselta suuremmoiselta. Niin siis on helpompi saavuttaa jotain, kuin tekee jotain. Niin, niin jep. Jos ei tee mitään, niin ei oikein saavutakaan mitään, mutta kun perkeleesti tekee, niin kyllä sieltä osa maaliin menee. Että. Joo. Mutta en mä tiedä, kyllä mä oon siis, jos ajattelen noita oon ajatellut siis noita vastoinkäymisiä silleen, että niin kun, jotenkin sen tiedostaa, että no nyt tulee tämmöinen vastoinkäyminen, niin tavallaan osaa jo ajatella sinne parin kuukauden päähän, että no silloin mä oon varmaan jo niinku selvinnyt ja sitten silloin tälle voi ehkä jopa nauraa jo. Tai joo, ja eikä ole enää välttämättä sitä huolta, että mitä jos esimerkiksi mun pää ei kestä. Okei, onko sulla ollut semmoinen huoli? Ei, mutta tiedätkö sä semmoinen, että ei ole enää sitä, että mitä jos se retkahtaa. Niin. Tiedätkö sä, että jotenkin se on yksi iso huoli pois meidän niin kuin arjesta. Niin. Nyt tässä vielä olisi sitten tarkoituksena tänä keväänä saada sun mediaopinnot maaliin ja mun lähäriopinnot maaliin ja sitten katsellaan taas mitä kesä tuo tullessaan ja Jep. Sillä lailla. Joo, ja siis sen takia me kuvataan näissä maisemissa, koska meillä ei niin kuin tällä hetkellä ole semmoista selkeää podcastihuonetta, eikä mulla ole semmoista selkeää musiikkihuonetta, että nyt kuvataan vähän missä sattuu. Käyhän tätä leulahuoneessa. Niin, mun mielestä tässä on aika kiva tunnelma. Tää on meidän olkkari. Niin. Että tervetuloa meille. Mut joo. Onks meillä Jussi muuta? Joo. Katsotaan mitä annettavaa meillä vielä on tälle vai onko mitään. Jep, mutta tässä oli tämmönen niinku pikakelaus siitä mitä on tapahtunut. Aika semmoista Jose-painotteista, vähän mun mielestä tylsää. No en mä tiedä, jos me aloitettiin viime kausi hieman sekava avausjakso, niin tää oli taas hieman sekava toisen kauden avausjakso. Joo. Ehkä. En mä tiedä, oliko tää niin sekava. No en mä tiedä. Kyllä se sit kuulee. Porukka sanoo. Niin. Mä teen näytön koska meitä tästä. kyllä oikeesti niinku mieti kuunnellaan. Niin, siis joo. Propsi kaikille, ketkä ei jaksa kuunnella näitä, vittu en minä olisi. Vittu tätä hulluja. Jep. Tää itse asiassa tää, kenestä juttelimme nämä meidän uudet ystävät, niin tämä mies sanoi, että ihme paskaa hänkin kuunteli töissä ja mä sanoin, mitä? Teen podcastia. Niin. Mä sanoin, että älä nyt mua töissä kuuntele, kun joku kuuntelee muuallakin. Niin. Joo. Joo. Mut se on. Kiitos
Kiitos. Ja siis ihan yleisesti kiitos siitä, että jotain on jaksanut kiinnostaa ja joku on kuunnellut. Että onhan se kiva, että siellä on nyt ihan yleisesti kiitos elämä ja... Niin, kiitos. Joo. Puhtaasta päivästä. Joo, hyvää kevättä kaikille. Niin, hyvää kevättä. Aurinko on jo täällä, niin nyt on kevät. Jep.